Lappi on luonnostaan rikas. Luonto on lähellä ja monelle toinen koti, asuttiinpa kaupungissa tai maalla. Puhdas ja runsas luonto tarjoaa ihmisille hyvinvointia, työtä ja elämyksiä. Rikkaat luonnonvarat ovat perusta alueen elinkeinoille, teollisuudelle ja yrityksille. Lapin erityistä osaamista on luonnonvarojen käytön ja elinkeinojen, muun muassa matkailun, kaivosteollisuuden, metsätalouden ja porotalouden yhteensovittaminen sekä yhteisymmärrys toimijoiden kesken. Lappilaiset ymmärtävät luonnon ainutlaatuisuuden ja sen vastuullisen hyödyntämisen. Alueen monipuolinen luonto tarjoaa uusien tuotteiden ja elinkeinojen kehittymiselle hyvät mahdollisuudet maailman siirtyessä öljypohjaisesta taloudesta biotalouteen. Lappi on harvinainen yhdistelmä harvaan asuttuja alueita ja erilaisia taajamia, tuntureita, merta, jokia, hiljaisuutta ja elämän ääniä. Alue antaa mahdollisuuden asua ja tehdä työtä luonnon keskellä. Vaikka maailma muuttuu, revontulet, tähtitaivas, kaamos ja keskiyön aurinko pysyvät.